tragédia. Tomada vaan ne vissut on kaikki. Mitä kaksi? Mm. No, ketti niitä. Mä saisin toivottaa, että ne ei ole sillä hinnussa. Siis kun sen pystyy interruptaan. No, se on ihan kiva heti interrupta, kun joku ei voi kääntää selkää. Koska vittu nyt ne menettää. Dorkki best tankki. What? Emme voi väittää, kun ne tulee mukanaan. Voin, mutta emme vääntä välttämättä. Tää rangessa. Siinä on kuitenkin rangit tarvitsee. Pikkunen flashbang ja heti kun se kuolee, se pitää interruptaa ja sitten samaan aikaan se toinen tekee sen flashbang. Pystyy. Sen pikkusenkin pystyy. Juuri interruptasin sen. Silleen mä nyt yritin jättää tää yksin tie vähän reuna. Se ei sit espawna. Semmalla. Tulee toiselta puolelta. Alas, alas, alas. Onks Lexel mana? Oho, täys. Onko hän ollut sinne vihdy?
she said. En vihreille. Siinä. No siniset suoraan. Lippuilla eteenpäin. Vittu, noin. Nyt vielä sinne. Joo. Joo, mutta kyllä mä koisin sanoa, että onko tämä mikki ei taaskaan toimi kunnolla. Tankkispekki. Ei oteta kaikki. Ihan liikaa säkkiä tulee. Pulli. Viis. Vaihdas taas pekki. Joo. Nää vielä. Cool downilla. Tuo tän taakse. Kun se tulee sinne. No kun me halutaan kaikki kasaan, niin tässä on tämmönen juttu. Esmi. Vittu soikaa. Ei se liiku mihkään vittu. Kyllä se afak liikkuu ihan hyvin. Ja yksi vaihtaa spekki. Ja sanokaa kun pullaa.
vittu. Ei, mä kattonu omii ipareita, vitu vittu. En voi. Espi, aina joka voi. Me on kuollu, koska Espi ei ollu rangista. Ostan. Vaattakas peggee. Juu. Mulla on täydet. Joo, ei mullakaan näin. Mullakaan näin. Alkohol. Joo, ei roari, ei roari. Tää on ihan persistä, kun ei näe tuota tuulta oikeesti tossa kohtaa, missä pitää nähdä. Niin, siitä arvoin, että... Joo. Varokaa AOEta. Ah, mitä se hinun päälle tuon sarjiin. Sökkä menee rappusi alas. Meillä on. Joo, me ei laita itselle. Tullaan vähän poispäin täältä reunalta ihan käyttäjäänin takia. Sanotaan, kun meillä ette päästä. Sanokaa, kun Solar Bursti on menossa läpi, niin mä otan sen sitten. Voin. Anna mennä. Kiva. No. Anna mennä tää Bursti. Juu. Ja sitten joku muu interruptissa kiinni. Anna mennään. Ei se. Oi vittu. Reflekta. Aivan. Ah, hyvä. Hyvä. Koola se. Tähän.
minä. Et todellista. Hoitaaks Arkonin sen se tota interruptauksesta. Seuraava solarin voisi päästää läpi. Eikö se mennyt läpi? No ihan sama. No, get.